Hei Vatukkatassu, halusin vain kertoa, että lähden täältä liittyäkseni varjoklaaniin. Moikka! Mutta miksi? Tiikeritähti yritti tuhota klaanimme. En sovi tänne, minua tuomitaan. Minähän näytän tiikeritähdeltä. Mistä sinua oikein tuomitaan? No, halaturkki haukkui kynsiäni pitkiksi. Vaikuttaa siltä, että haluat lähteä. Kuulos Vatukkatassu, en kestä tätä. Olen tiikeritähden tytär ja mun mestari on Pöhkö Pahvinpala. Katso vaikka. Hei Saniesturkki! Hei Keltatassu, tänään on säätä, eikö? Tuolle salista on jossain. Haluatko lähteä metsälle? Haluan klaanini pajasta. Yksilön tarpeet eivät ole tärkeitä. Persoonallisuus ja halut ovat esteitä, jotka olen kukistanut itsessäni kaikkiuden paremmuudeksi. Selvä, näkyllään Keltatassu. Hei Vatukkatassu, mennäänkö partio...